Tervehdys ja oikein hyvää toukokuun perjantaita. Niin kuin huomaatte, niin kyllä täällä Helsingissäkin saadaan tämmöinen maaseudun tuntuma. On aaketa, laaketa ja metsää ja ollaan Itä-Helsingissä niin sanotulla. Muistatte aikanaan, elää edelleenkin ilmeisesti Miina Äkki-Jyrkkä. Hän asui tässä tilalla monia vuosia lehmiensä kanssa ja muiden elukoiden. Tässä oli se navetta, missä hänellä oli lehmä ja mitä hänellä nyt sitten olikaan koskaan. Ja, että tämmöistä idyllistä maaseudun rauhaa voi ajaa tuossa semmoinen kilometrin Vuosaaresta. Tämä on Vuosaarta myöskin, niin ajaa tähän idylliseen maaseudun tunnelmaan ja rauhaan, ja täällä on täys hiljaisuus. Jos haluaa niin sanotusti tulla hermoja lepuuttaa tuosta kaupungin niin sanotusta vilinästä. Että näin. Lääniä riittää. Ei ollut vielä lehmätkään päässyt laitumille. Ja mäkiä. Nykyään tätä hoitaa joku Helsingin kaupunki. Äkki-Jyrkkähän sai vissiin häädä aikanaan tosta. Mä en tiedä, alkoiko se niin kuin levittää enemmän itsellensä olintilaa täällä, että se vaan rajas aluetta, mikä hänelle kuuluu, niin siitä vissiin sitten kaupunginherrat suuttuu. Loppu niin sanotusti. Ja tuolla on iso koira hakasella, voi ulkoiluttaa dokeja. Mutta ei tässä ihmeempää. Mä nautin hetken täällä maaseudun rauhassa ja leputan mun hermojani. Taas jaksaa mennä tuonne kilometrin vähän metelle. Näihin kuviin ja näihin luonnon ilmaisuihin.